Terve, terve YouTube. Eli tänään tulee Romsetu 10 tilaa spessu. Eli aloitetaan nyt näistä kuulokkeista. Tää on muuten kuulostaa jännältä. Eli tosiaan Swixi. Ei kun Logitechin nuo kuulokkeet, tosi hyvä tällainen kuulokkeet. Sitten on Swixin hiiri. Se on pelihiiri ja maksoi sen 10 €. Ja muuten nääkin maksoi 40. Sitten on Agerin pöytätietokone, mikä maksoi, minä muista paljon tää maksoi. Agerin, siis ei pöytätietokone, vaan läppäri. Agerin läppäri. Sitten jos tässä videossa haluatte nähdä, niin mulla on tosiaan puhelina. Mulla on iPhone 4. iPhone tossa. On tosi hyvä. On tosi hyvä pelata jotain geometria tai jotain. Sama mitä. Aika muuten katsomassa mun Instagramin nimeltä. Se on tuo niin PvP-poju. Se oli vaan silleen pelkästään. PvP-välipoju. Käykö se tilaamassa? Jos ei tilaamassa, vaan seuratkaa, jos haluatte. Mutta en tiedä tuleeko tänään vielä videota. Koska se Frapsi ei kuvaa yhtäkkiä. En tiedä miksi, mutta niin, jos sitten kun tulee 20 tilaa ja mä teen 20 tilaa spessu, missä tulee tuo chili-haaste tai sitten joku muu haaste. Sitten tulee vaan Frapsin tuomasta 5 Supernops-peliä. Ja sitten tulee hirvenä MLGtä. Yritin äsken tehdä niin pari kyllä onnistui, mutta ei niinku oikeesti kuvannut. Tosiaan, varmaan nyt tältä hetkeltä moro!